Piffen TV:n ja parhaiten kuuluvusta haastattelussa tänään Piffenin toppari Jaakko Vesala. Teillä on kausi lähtenyt ihan mallikkaasti käyntiin 4 sarjapeliä, 8 pinnaa. Miten sun oma kausi on omasta mielestä lähtenyt käyntiin? Kyllä se on lähtenyt ihan hyvin käyntiin. Tietty se alku oli vähän sellaista totuttelua koko joukkueeksi siihen touhuun ja muuta. Mutta nyt noin viimeiset 2 peliä on mennyt ainakin puolustuksen osalta tosi hyvin. Pakka on pysynyt hyvin kanssa, se on ollut kiva pelata. Ei siinä mitään. Tuntuu, että paranee pelipelit. Sulla on taustalla aikaisempikin Piffenin jakso. Mitä muistuu mieleen niiltä ajoilta Piffenistä? Mitäs siellä jo? Mä olin silloin, siitä on niin kauan aikaa, että mä en muista tarkalleen, koska se oli jossain 2005-2006 varmaan. Jotain sitä luokkaa. Ei mitään, kyllä ne ihan samat fiilikset on tietyllä tapaa tästä Piffen perheestä tästä touhusta täällä. Silloin oli pirun kiva tulla tänne, kaikki toimii ja on hyvät olosuhteet ja muuta. Ja sama homma jatkuu nyt. Siitä oli hyvät fiilikset ja nyt ne on jatkunut tähän. Yes. Onko mitä tuttuin aamuin? Shadde nyt varmaan ainakin. Shadde totta kai agendaa kyllä. Ja. Olin tyytyväinen kun näki herrat täältä asti. Missä olet pelannut siinä välissä? Mitä olet tehnyt? No sen pätkän jälkeen niin missäs mä olin Tutossa vähän aikaa pelailemassa ja sitten mä vietin viimeiset 3 vuotta Lontoossa ja Okay. Olin siellä vähän töissä ja pelasin siellä kanssa pikkasen noita brittien niin sanottuja puulaikisarjoja. Okei. Mitä joukkueita siellä tuli edustettu? Mitä sarjatasoa ne oli semmoista Lontoon paikallista, semmoista Suomen kolmosdivaritasoa varmaan. Okei. Ne oli ihan kivoja kokemuksia kanssa. Mitäs muuten pelaajatausta? Mistä oot lähtöisin jalkapallo-oppissa saanut? Joo, mä oon vetänyt ton TPS junnukoulun läpi ja sieltä sinne edustuksen portaalle asti ja sitten siitä muutaman jalkaleikkauksen jälkeen niin Piffeni ja sitten siinä onkin sen jälkeen tapahtuneet sitten. Perjantaina vastasi sarjanousija Peimari United. Mitä tiedät joukkueesta, tulevasta vastustajasta? No en mä rehellisesti sanottuna tiedä oikein yhtään mitään. Ei siinä. Mä luulen, että ei meidän tarvitse niin kauheasti keskittyä muutenkaan, että mitä vastustajat tekee. Tehdään meidän oma homma hyvin, niin ei meidän tarvitse välittää muista ollenkaan. Sä oot ainakin itse sarjapelit ollut kaikki avauksessa ja sulla on pääasiassa ollut Saarisen Joni siinä vieressä. Miten teillä on toi yhteispeli sujunut sun mielestä? On sujunut tosi hyvin. Tunnetaan tietyllä tapaa jo vuosien takaa. Ja se on ollut aika helppo löytää semmoinen yhteinen sävel, kun se on toiminut ihan hyvin. Sitten vielä vähän mainospuhetta, eli miksi kannattaa perjantaina tulla tsiikaa Piffeniin sitten? No kyllähän täällä aina niin kuin annetaan kaikki. Me näette varmaan kaikki niin kuin taistelevan joukkueen ja hyvää temposta futista ja sellaista, että on kiva lähteä siitä viikonlopun viettoon hyvällä fiiliksellä, kun otetaan vielä 3 pistettä kotiin.